Huomio, katse oikeaan. Päin! Meidän kenraali YKSV 88 ja 89 veljet kokoontuneet vuositapaukseen. Ja TV-fighterit. Terve! Herra kenraali! Ja katsee päin ja pois. Niin, tästä ulkona sen verran aikaa hukkaamatta totean vaan, että kuvallisia muistoja niiltä ajoilta ja käytettäisiin sitten myöskin sanaa siitä, että mitä muuta kuuluu. Tuossa joskus Neljänkorvissa saunat lämpimänä ja 7 maissa sitten kokoonnutaan tuohon alakerran ruokasaliin. Maljan nostamisen jälkeen nautitaan siinä illallinen ja sitten jatketaan mietiskelyä ja muistelua ja toinen toistemme kehumista. Olemme kaikki aika kovia kavereita. Tosi hienoa, että olette kaikki paikalla. Tosi hienoa, että meillä on nämä muutamat upeat lotat täällä mukana vielä, jotka selvästikin aika heitä kohtelee paremmin teitä ja muita. Ja se, että hyvänä pidetään, tulemme hyvänä pidetyksi. Mutta näillä sanoilla yläkertaan taas. Toteutus oli sillä tavalla, että jos joku muistaa niitä UNTSOn tarkkailuasemia siellä A- ja B-linjalla Golanilla, kun ne ukot seisoi siellä ja 2 äijää oli ja kiikaroi sen päivän siellä ja sitten illalla söivät päivällisiä ja kävivät nukkumaan ja aamulla taas homma uudestaan, niin tällaista ei oikeastaan ole enää käytössä missään, vaan kaikki perustuu partiointiin. Eli partioinnit on joko niin sanottuja lyhyen matkan tai pitkän matkan partioita. Pitkän matkan partiot saattaa kestää muutamasta päivästä. Kartta, se on vähän tämmöinen rupinen, mutta niin oli nekin kartat, mitä me saatiin, koska YK:lla ei ollut antaa mitään. Niin ensimmäinen homma oli mennä paikalliseen kioskille ja kysyä, että olisiko te jonkunnäköistä karttaa, esimerkiksi turistikarttaa, että päästäisiin operoimaan. Homs. Sitten Damasissa oli esikunta. Esikunta oli sijoitettu, muistatte semmoisen hotellin kuin Meridian, joka oli Dedeman tuossa välillä ja nykyään nimeltään Dama Rose. Siinä oli 2 kerrosta varattu tälle operaatiolle. Toinen kerros oli sotilaille. Se oli sellainen kännykkä oli pääväline, millä toimittiin ja se oli ihme ja kumma, niin vaikka siellä oli niin täysmittainen sota käynnissä oli, niin kännykkäyhteydet pelasi ihmeen hyvin. Satelliittipuhelimia oli koko operaatiolla 7 kappaletta ja jos ei meillä olisi ollut mukana kaikki vehkeet kotimaasta, niin aika huonosti olisi mennyt. Kartat sanoinkin jo, operatiivisia karttoja ei ollut, pelattiin olla turistikartalla, niistä on vähän huono ottaa koordinaatteja ja muuta tällaista, ilmoitella kovin tarkkaan mitään. Ainoa mikä oli hyvin järjestetty oli se, että siellä oli panssaroituja ajoneuvoja, eli Toyota Land Cruiser Trojaneita, painaa 7 tonnia, iso mylly, automaattilaatikko ja myös alusta panssaroitu, eli se ottaa tuon NATO 762 pitää ulkopuolella. Ja ne pelasti henki, jos niitä vehkeitä ei olisi ollut, niin ruumiita olisi tullut. Niin, sai hylätyn ensimmäisellä kerralla YK:n ajotestistä, joka on todellakin vaativa. 3 kertaa sai yrittää ja silti ei lähetetty kotiin. Kartta oli ihan sama, kun olisi pyörittänyt puhelinluetteloa siellä autossa ympäriinsä. Radio otti tälleen mikrofonin käteen ja laittoi korvia alo. Niin, karikoidusti sanottuna, mutta tämä on ihan vakava juttu. On turvallisuusriski sun tiimissä, kun sulla on tämmöisiä kavereita. Jos jotain sattuu, kun se ymmärrä mitä sinä sanot, tai jos se yrittää viestittää sulle, niin sä et ymmärrä mitä hän yrittää sanoa. Tämä on se totaalinen poikkeavuus, niin kuin puhutaan 60-70, vielä 80-luvustakin, jolloin kuitenkin YK on valkoinen ajoneuvo, iso sininen lippu, äijät ulos, kenties osapuolten väliin, niin se ainakin rauhoitti sitä hommaa. Tuolla sen jälkeen 60 IED-iskua ja parhaassa tapauksessa oli partioautossa päivän partioinnin jälkeen 27 luodi-iskelmää yhdessä autossa. Tämä on Homsin kaupunki, 140 kilometriä koilliseen Damasista, parin tunnin ajo, miljoona kaupunki, jossa oli valtavat rakennusprojektit käynnissä. Siellä on muun muassa 2 5 tähden hotellia rakenteilla. Se on ihan paskana
Ja tää on nyt sitten vuoden vanhaa kuvaa. Nyt kun katsoo tämän päivän kuvia, niin sit otetaan vielä puolet pois tuosta noin. Niin paljon on niin kuin madaltunut toi raunioiden taso. Ja kummaa se oli, että sitten kun ammunta päättyi, niin tuot ryömi ihmisiä, jotka kuitenkin eli päivittäistä elämää. Taktiikka oli se, että ne ampui ensiksi tykistöllä, raskalla granaattiheittimistöllä, taistelupanssarivaunuilla, sitten ottivat taisteluhelikopterit käyttöön ja myöhemmin sitten hävittäjät pommitti. Ja ne rummutti aikansa sitä opposition hallussa olevaa aluetta. Sen jälkeen meni panssaroidun kalustolla jalkaväki sisään, teki etsintäoperaatiot. Sitten tuli erikoisjoukot, niin kuin sahibat, jotka teki sitten ne tietyt rumat temput. Ja sitten sen jälkeen tuli palkatut ulkomaiset ryhmät, jotka sitten hoiti sen homman loppuun. Tossakin on, kuka tuntee vaunutyypin. PMP. Mikä Pemari? Veikkasi Ykkönen on, näkee tuosta tykistä. On saanut kipeätä sekin. Partio pysähtyy päivän partionin jälkeen paikalliseen kylään, ottaa kokikset ja syö vähän. Kaveri on ikkunan ulkopuolella, ottaa omalla älypuhelimella kuvan. 5 minuutin päästä se on YouTubessa ja siinä sanoo, että sillä aikaa kun kansamme kärsii ja näkee nälkää, rikkaat länsimaiset sotilastarkkailijat pitävät juhliaan ja niin poispäin. Eli tämmöistä juttua. Se oli melkein joka päivästä. Kaikkein viattomimmat, eli naiset ja lapset. Silloin kun äiti tulee, vakavasti haavoittunut lapsi ojentaa sun syliin ja sanoo, että tehkää jotain. Ja siinä on sellainen avuttomuuden tunne, että mikä ihmisille tulee, kun itse asiassa sä et voi tehdä yhtään mitään. T-72, siitä semmoisen 35 metrin päästä uraa pitkin peruutti äijätornissa. Veti ensiksi tuolla raskaalla konekivärillä ja sitten sen jälkeen kevyen konekiväri siihen perään. Kysymys kuuluu, ehtikö katsoa, onko tuossa ajoneuvossa ketään sisällä? Epäilen. Mutta ei käynyt mitään, auto jäi kyllä siihen. Tässä on toinen esimerkki. Nämä on niitä trojaneita. Väkijoukko rautaputkilla hakannut, vienyt antennit, peilit kaikki paskaksi. Auto on potkittu ja hakattu ja sitten sen jälkeen on napsunut tänne kylkeen. Tää on nyt siitä Meridianin pihalta, missä oli se esikunnan parkkipaikka. Varsinkin hallituksen mielenosoituksissa niin väkijoukolla oli tapana, että ne otti permanent tussia ja kirjoitti viestiä oppositiolle sitten. Täällä jossain lukee täällä näin Assad forever tai jotain semmoista tekstiä ja muuta. Niin oli ihan selvää, että eihän täällä autolla voinut niin lähteä ja sitten jatkaa sinne opposition puolelle ja mennä ton näköisellä vehkeellä sinne, vaan siellä jonkun verran puhdistusnestettä ja rättiä kulu päivän mittaan, kun noi piti hinkata pois ennen kuin pääsi jatkamaan matkaa. Jotenkin tuntuu, että suomalaiset ollaan oltu aika niin myöhäsyntyisiä verrattuna Pohjoismaihin. Että heillä on paljon pitemmällä tämä, että miten rauhanturvaajia ja heidän läheisiä kavereita tai muita, että miten tavoittaisi semmoiset henkilöt ja saataisiin sitä niin kuin kaveria jätetä. Niin meillä on jokaisella kokemus, että siellä saunalauteella käytiin läpi nämä isot ja syvät ja surunmurtavat asiat. Ja on niin mukava. Puhutin aamulla tai päivällä että mitä itse kukin puuhailee, niin aikamoinen kirjo. Huippuammattilaisia on tähänkin saliin koottu. Tehdään kansakunnan kannalta merkittäviä töitä joka ikinen päivä. Ja me emme ainakaan ole niitä, jotka olisimme median mukana vaikuttamassa jollekin lavan syövereille, vaan olemme varmoja siitä, että me tehdään jokainen parhaamme ja teemme sen leipalla ja raikkaalla otteella, niin se kantaa
eikä voi olla jälkeen jättämättä myöskään meidän ympärillä. Kiitoksia vielä kerran kaikille, jotka olitte paikalla. Terveisiä läheisille ja ole hyvä vaan. Silloin kun siinä ottaa tämmöisen lyhyen häveen kauniin äänen, mikään ei ole mennyt. Kiitos Ahti! Hyvä tai huono uus, tällainen ole.